Se on Suomi, terve. Nyt loman aloittajaisten kunniaksi otan kesäjuomaa. Leijona Mango Chili Shot. 21-volttinen tämmönen juomasekoitus. Leijona Mango Chili Shot on huikea yhdistelmä täyteellistä mangoa, potkua antavaa chiliä ja kotimaista korkealosta viinaa. Nauti sellaisena sottina ravistainen käyttö. Varppina. Täytyy myöntää, että en ihan hirveästi ota tältä juomalta. Tämä saattaa olla jopa hiukkasen paha, mutta mä veikkaan, että on sellainen pliisu vaan. Yksinkertaisesti pliisu. Tämä maksaa alkossa tätä 1,5 litran pulloa. Tämähän maksaa 10 euroa 11 senttiä. Kylläpä on mangoinen tuoksu. Joku limppari tuoksuu just tälle. On tosi hedelmäinen. Ja sanoisin näin, että aikuisen miehen juomaa tämä ei ole. Ja tuo chili, mitä mainitaan tuossa, niin se on... Mä veikkaan, että mä en maista yhtään mitään chiliin viittaavaakaan tässä. Se on aina näissä kaikissa tämmöisissä jutuissa, niin jos sanotaan chili, niin ei sitä oikeasti ole. No, pikkiriikkisin maistaisin chiliin. Siitä pointsit. Tähän varmaan yrittää vähän olla sen Fireballin tyyppistä, mikä on joskus tällä kanavalla ollut maistissa. Se oli ihan juotava minun mielestä ja se oli suunnilleen samaa vahvusta. Jotenkin tuntuu, että tämä ei ole niin älyttömän sokerista kuin moni muu tämmönen likööri. Onko se hyvä vai huono asia? On tämä aika sokerista, mutta ei ehkä ihan niin älyttömän, mitä moni muu. Joo, eihän tämä nyt oikein iske. Ei ole ollenkaan pahaa, mutta silti vähän tämmönen pliisu kaikkinen, niin kuin mä arvasinkin, että varmana on. Vähän pliisu, mutta en suosittele kenellekään tämä, mutta... Pahuuspiste tulee 0/5, koska tämä ei olikaan paha. Ja tosiaan tuo siitä ihan orastava plussa, että tuo pikkusen tuo chili tuolla kuitenkin polttelee, että se on niinku jotakin pientä yritystä ehkä. Joo, mutta tämmöstä tällä kertaa. Moro!